Mutta joo, siis tänään luennon tai tämän keskustelun avauksen otsikko kauppatavara elämän kohtaa häiriöitä. Ja tänään, niin kuin tuolla näkyy, niin se alue, millä me liikutaan, on vieraantunut palkkatyö, kauppatavara, fetisismi, esineellistyminen ja elämä tässä arvon diktatuurissa ja nämä niin kuin tavallaan yhtenä kokonaisuutena. Arkikäytössä vieraantuminen ymmärretään tai sieltä lähestytään monesti enemmän semmoisen psykologisena, henkilökohtaisena kokemuksena. Ehkä se saattaa ymmärtää jonkinlaisena sosiaalisena ongelmana myös, tai esimerkiksi kaupunkiväestön vieraantumisena, tai ihmisten tietojen ja taitojen vieraantumisena tai puuttumisena. Ja näilläkin tulkinnoilla on selvästi tietenkin yhteiskunnalliset yhteytensä, mutta tänään tätä vieraantumista tarkastellaan kuitenkin eri tavalla yhteiskunnallisena ja sosiaalisena kysymyksenä. Eli siis vieraantuminen ei ole missään tapauksessa siis tämän päivän näkökulmasta yksilöllinen ongelma tai pelkkää ajatusta ja mielen harhaa, vaan materiaalinen ja ihmisen kokonaisvaltaisesti vaikuttava materiaalinen voima. Kyse ei siis ole tietoisuudesta, vaan olemisuudesta, eikä illuusiosta, joka voidaan rikkoa tai jonka harha voidaan kirkastaa, vaan se on kapitalistisen tuotantotavan erottamaton aspekti, jonka sisällä me ollaan. Yhtä lailla tavarafetisismi ei tarkoita kulutusyhteiskunnan kritiikkiä, tai toisaalta se ei tarkoita kulutusyhteiskunnan jäsenten seksuaalisväristeistä kiehtymistä tavaroista tai kauppatavaroista. Ei siis olla kritisoimassa ostoskeskusten elämää hyllyjen välissä sunnuntai-iltapäivänsä viettämien ihmisten mieltymyksiä, vaan ollaan kiinnostuneita siitä, mitä tämä kauppatavara tarkoittaa ihmisten välisissä sosiaalisissa suhteissa. Eli siis kun tämä kapitalistinen kauppatavara kristallisoituu siellä kaupahyllyllä kauppatavaraksi, se on kovin tavallinen ja jokapäiväinen asia, mutta tarkemmin katsottuna näyttää, että se onkin hyvin monimutkainen ja täynnä jopa hienovereistä metafysiikkaa. Ja se on toisaalta avain, joka avaa ovia kysymyksille ihmisolemuksesta, ihmisyhteiskunnasta ja niiden muuttumisen mahdollisuuksista ja kehityskuluista. Tämä näkökulma on tosiaan, mitä tänään tässä esitän, on marksilaisen kommunistisen teorian kapitalismianalyysiä ja myös sen historiallista menetelmää. Mutta tiedän, miten te olette tavannut ymmärtää marksilaisuutta. Monesti se varmaan aukeaa joko just näihin valtiokommunistien problematiikkoihin liittyen tai akateemisena ongelmana, mutta tänään ei olla siis näiden piirissä, tai ainakin pyrin pysyttelemään hyvin kaukana niistä, vaan näin siis kiinnostus näihin kysymyksiin on missään tapauksessa akateeminen tai filosofinen tai edes toisaalta poliittisen taloustieteen kategorioita esittelevä, vaan pyrkimys on ymmärtää näiden kategorioiden lakkautumisen historiallista prosessia meidän luokan olemuksessa ja kehityksessä ja ymmärtää sitä luokkataistelun tarpeita varten. Tästä näkökulmasta Marxin elämäntyön, kirjallisen elämäntyön ytimessä voidaan ymmärtää olevan pyrkimys ymmärtää sitä, mikä kahlitsee ja rajoittaa ihmisen jokapäiväistä vapaata luovaa toimintaa ja miten tämä toiminta voi taas uudelleen vapautua. Lopulta siis Marx on nimenomaan siis tämän kysymyksen ympärillä, että mitä on olla ihminen ja miten tämä ihmisen olemus on muutoksessa. Marxilla ihmisen olemus on aina siis yhteiskunnan syvästi ehdollistama. Me peritään meitä muovaavat olosuhteet ja ihmissuhteet, joiden muuttaminen annettujen mahdollisuuksien rajoissa on tietenkin meidän elämän tehtävä, haluttiimme sitä tai ei. Tähän historialliseen materialismiin liittyy keskeisesti
kysymys siitä, että jos me ollaan kiinnostuneita kapitalismista, me liikutaan kommunismin alueelle, ja toisaalta jos me ollaan kiinnostuneita kommunismista, meidän pitää ymmärtää kapitalismia. Mm. On toisaalta siis, tai siis on pyrittävä ymmärtämään sitä, mikä tämän päivän näkökulmasta saattaa monille olla hyvinkin kaukainen ajatus siitä, että miten kapitalismi todella luo ne haudankaivajansa. Miten olosuhteet luo mahdollisuuksia, intressejä ja tarpeita ja jopa välttämättömyyksiä ja saa ihmiset kapinoimaan omia olosuhteitaan vastaan. Tosiaan vaikka tästä meidän ajan näkökulmasta saattaisi vaikuttaa, että kommunismi on paljon kauempana kuin 100 vuotta sitten luokan taistellessa ympäri maailmaa kaduilla ja työpaikoilla ja tehtaissa ja kaupunkien ulkopuolellakin sen puolesta, niin, mutta sitten taas toisesta näkökulmasta, tästä historiallisen materialismin näkökulmasta ja näihin äsken viitattujen intressien, tarpeiden ja mahdollisuuksien näkökulmasta, kommunismi on tietyllä tapaa taas paljon lähempänä. Tai nimenomaan näiden kapitalististen kategorioiden, mitä me tänään nyt mietitään, tai tässä on käsiteltävänä, niin niiden historiallisen kehityskulun näkökulmasta ne on jo paljon, paljon pidemmällä ja liikkeessä kohti kommunismia ihan eri tavalla kuin 100 vuotta sitten. Mm. Työväenliikkeen sosiaalidemokraattinen valtavirta demareista, stalinisteihin, trotskilaisiin ja hyvin moniin muihinkin esimerkiksi myöhempiin uusvasemmistolaisiin suuntauksiin on aina järjestelmällisesti sivuuttanut nämä kysymykset, kapitalismin nämä ulottuvuudet. Anarkisteilta tunnetaan Marx ja Proudhonin ristiriidat tässä kysymyksessä, mutta tänään ei pureuduta niinkään tähän aatehistoriaan. Mutta silti mä sanoisin, että anarkistien kritiikki Neuvostoliittoa ja muita lainausmerkeissä anarkistien, totta kai anarkistejakin on hyvin erilaisia ja erityyppisiä anarkistisia kritiikkejä, mutta jos jotenkin kuitenkin yleistetään, niin sanoisin, että anarkistien kritiikki Neuvostoliittoa ja muita valtiososialismia kohtaan ei ole yhtä perusteellista kuin mihin näillä marxinaisilla välineillä päästään. Tavallaan me voidaan päästä paljon pidemmälle kuin siihen autoritaarisuuden tai niiden mustatakkisten tyyppien väkivaltaan. Monet anarkistisetkin ja monet muut, ei pelkästään tietenkään anarkistiset, vaan monet muut postkapitalistiset visiot säilyttää siis nämä kategoriat, mitkä on tänään aiheina. Palkkatyö, kauppatavaramuoto, vaihto ja arvo. Ja tästä näkökulmasta, tästä mun kommunistisesta tai mun tyyppisestä kommunistisesta näkökulmasta, silloin kun nämä postkapitalistiset visiot säilyttää näitä kategorioita, niin silloin ne on konservatiivisia tai sitten ne edustaa pääoman vasenta laitaa, jotka pyrkii reformoimaan ja tehdä nämä kapitalistiset kategoriat mahdollisimman tasa-arvoisiksi tai oikeudenmukaisiksi. Toisaalta on päivän selvää, että monet anarkistiset teoriat alkaen Kropotkinista tai Tolstoista ja ennen kaikkea monet itsejärjestäytyvät käytännön liikkeet liikkuu hyvin lähelle tätä kritiikkiä. Olisikin tosi kiinnostavaa jutella alustuksen jälkeen teidän kanssa siitä, että miten te näette anarkistisen liikkeen ja mahdollisesti teidän omien kuvioiden suhteet näihin kysymyksiin. Mm. Etenkin tämä on mun mielestä anarkisteille sen takia keskeinen aihe, koska anarkistit ja tietenkin yleisemmin libertaarinen perinne on erittäin valveutuneesti taistelu ihmiskunnan erilaisten vähemmistöjen vapauksien puolesta, mutta tällä kertaa meillä on tavallaan semmoinen ongelmakenttä, mikä ei kosketa jotain tiettyä luokan tai ihmiskunnan sektiota, vaan tavallaan koskettaa meitä kaikkia universaalisti.
Tämänpäiväinen näkökulma siis on saanut virikettä ja voimaa siitä kommunistisen liikkeen traditiosta ja marxilaisesta ja siitä marxilaisesta traditiosta, joka heti 1918 vaiheessa alkoi esittää äärimmäisen kovaa kritiikkiä Neuvostoliittoa kohtaan. Seuraavan 100 vuoden aikana tämä sama traditio, vasemmistokommunistinen traditio, on syventänyt ymmärrystään toisaalta Neuvostoliiton kapitalistisesta olemuksesta ja toisaalta myös näiden kapitalististen suhteiden historiallisesta olemuksesta ja ylipäätään paljon tarkempi ymmärrys näistä asioista kuin vaikka Marxilla 150 vuotta sitten, eli suhtautuu myös Marxiin kriittisesti. Suomessa tämä perinne tunnetaan ainakin mun tietojen mukaan, ja mä uskon, että mä kyllä ihan hyvin hahmotan sen asian erittäin heikosti. Häiriöissähän on esimerkiksi esitelty työläisneuvostokommunisteja raatikommunistien nimellä. On ollut myös kommunisaatiomaailmasta luento, että siinä mielessä häiriöiden piirissä olleiden ihmisten käsitys on tästä, mä sanoisin, paljon parempi kuin vaikkapa suomalaisten valtiokommunistien tai akateemilaisten marxilaisten maailmassa. Nämä tämän päivän kysymykset on tosiaan tosi moniulotteinen ja laaja kenttä. Toivottavasti se toimii johdantona tähän, mutta me ei välttämättä hirveän pitkälle päästä tai hirveän syvälle, koska nämä on keskustelun alaisia kysymyksiä monet. Ja hyvä miettiä näitä lisääkin. Ja siihen liittyen tuossa on tuo alinkohta kommunismi ulapalla 2020. Tässä kesä-heinäkuun vaihteessa on kaksi järjestetään kesäkoululeirejä. Koulusana vahvoissa lainausmerkeissä antikoulu voisi olla ihan yhtä hyvä lähestymistapa. Mutta niissä pyritään toinen on tämmöinen johdanto kapitalismin ja kommunismin kysymyksiin, missä yhtä lailla käsitellään näitä kapitalismin kategorioita. Ja sitten tämä toinen on itse asiassa spesifimmi nimenomaan tähän kauppatavaraelämän lakkautumiseen liittyvä. Mutta niistä mä voin laittaa tällaiset paperit kiertää tähän, jos joku haluaa katsoa, niin näkee siitä lisää. Mutta seuraava, tai siis varsinainen aloitus, lähestytään tätä kauppatavaraelämää universaalin prostituution käsitteelle. Eikä tietenkään ole tarkoitus tässä asettaa vaikkapa prostituoituja tällä mitenkään huonoa valoa, että yhdistetään ne näinkin nihkeisiin asioihin kuin mistä tänään on teemassa. Mutta siis kuitenkin teemana, mutta siis kuitenkin on aika vahva analogia mun mielestä tuon käsitteen käytölle ja vertaus siitä, että tai jos asettaa vaikka mitä on vapaa rakkauden ja prostituution ero, niin samaan vapaan ihmiselämän ja sitten vieraantuneen palkkatyön ero. Ostamisen ja myymisen pakko ja periaate. Peruskaavana on siis omaisuudettoman ihmisen on olosuhteiden pakosta, eli maanomistussuhteiden, tuotantovälineiden omistuksen ja elämää ylläpitävien yhteisöjen purkautumisen takia siis ja toimeentulonsa varmistamiseksi ja muiden inhimillisten tarpeidensa tyydyttämiseksi välttämätöntä myydä palkkatyössä työvoimaansa eli toimeliaisuutensa. Eli myytävä itseään kauppatavarana ja altistuttava siten tälle universaalille, jokaiselle meille omaisuudettomalle, välttämättömälle prostituutiolle. Tämän vastineeksi me saadaan summa arvoa, palkkaa, rahaa, jonka voi vaihtaa toiseen vastaavaan arvoon, joka tiivistyy kauppatavarassa, jonka varaan tarpeiden täyttäminen yhä enemmän jää. Nämä voi olla tietyllä tapaa
voi olla tälleen suullisesti, kun näitä käsitteellisesti käydään läpi, vaikka nämä on meidän kaikkien elämässä hyvin läsnä ja lähellä olevia käsitteitä, niin voi olla joskus vaikeaa seurata. Mielellään ohjaan, eli sitten ohjaan tai vinkkaan hyvinkin selkeitä ja semmoisia tekstejä, mistä näitä kannattaa kiinnostuneiden lukea lisää. Mutta näiden peruskäsitteiden tarkentamista tähän alkuun vielä, tuo kauppatavarafetisismi ja tämä vaihto ja näiden tapahtuminen palkkatyöyhteiskunnassa, niin tarkentaisin sitä tai esittäisin sitä seuraavasti, että ihmisten toimeliaisuus saa siis tavaramuodon ja tämän seurauksena yhteiskunnalliset eli ihmisten väliset suhteet näyttäytyy tavaroiden suhteina. Yhteiskunnalliseen työhön ja sosiaaliseen järjestelmään osallistuu toisistaan atomisoitumia yksilöitä, joiden välillä näyttäisi olevan vain tavaroita. Tämä fetisismi-sanan etymologia tulee jotenkin epäsuorasti epäjumalasta. Kauppatavara näyttää siis liikuttavan tätä yhteiskuntaa ja meitä ja meidän jokapäiväistä elämää, vaikka oikeasti kyse on meidän ja muiden ihmisten välisistä suhteista ja meidän sosiaalisesta järjestelmästä. Palkkatyöyhteiskunnassa ihmiset suhtautuu toisiinsa siis kauppatavaroiden vaihdon välityksellä, ja tämä toistemme ostamisen ja itsemme myymisen vaihtosuhde on siis kauppatavaroyhteiskunnan kätketty perussuhde. Tuotannon totaliteetin tai yhteiskunnallisen tuotannon, globaalin tuotannon totaliteetin eri osia edustavien ihmisten välillä ei ole muita tuotannollisia siteitä kuin kaupallisia, kilpailullisia ja vastakkainasettelulle perustuvia suhteita. Tavaramuotoistuminen, mikä on toisaalta marxilaisittain esineellistymistä eli reifikaatiota, on välttämättömyys kapitalistisessa ja yhteiskunnallisessa tuotannossa. Yksilöiden työn tulokset on yhteismitallistettava arvoksi, jotta niitä voidaan vaihtaa tavaramarkkinoille. Tämän kaiken perusongelma on se, että tuoleisten omasta työstä tulee tulee ulkoinen voima, joka ehdollistaa ja hallitsee ihmisten elämää meidän itsemme sijaan. Ihminen luovuttaa luovan potentiaalinsa rahaan turvatakseen toimeentulonsa. Ihmisten fyysiset ja henkiset kyvyt saadaan käyttöön vasta sitten, kun ne onnistuu myymään itseään vastineeksi palkasta. Ihminen voi olla luova ja rakentava osa yhteisöään tai yhteiskuntaa vain kyetessään myymään itseään. Totta kai me voidaan toimia myös palkkatyöelämän ulkopuolella ja yrittää luoda inhimillisesti arvokkaita asioita, mutta valitettavasti se jää useimmiten enemmän kuin vähemmän marginaaliseksi. Mutta joka tapauksessa tässä kontekstista ihmisten työ ei ole itsenäistä, yhdessä hallittua luovaa osallistumista ympäristön muuttumiseen, vaan on arvontuotannon välttämättömyyksien ehdollistamaa. Perustavimmillaan tätä samaa voi vähän eri tavalla muotoilla niin tätä ongelmaa, että meidän jokapäiväinen toimeliaisuus ja meidän elämän tarpeet on eronneet toisistaan. Tämä liittyy myös valtioon, vaikka nyt valtio, tai siis tarkoitus ei ole välttämättä nyt keskittyä valtio-ongelmaan niinkään, mutta tämä on ihan, valtio on ihan samantyyppinen kategoria kuin nämä muutkin. Demokratia valtiossa on niiden ihmisten käyttäytymismalli, jotka ovat menettäneet yhteytensä ja organisen yhteytensä yhteisöön ja tämän yhteisön elämää uudelleen tuottavaa, eli toimeentuloa mahdollistavaan toimintoon. Demokratia on elämänsä päätöksenteosta eristetyn yksilön illusorisen suverisuuden ylläpitää. Valtio syntyi sinä päivänä, kun ihmiset menetti otteen yhteisestä elämästään ja lakkautuu vasta sitten, kun ihmiset taas saa otteen siitä.
No joo, jotain muistinpanoja tuohon liittyen lisää, mutta ja kuitataan ehkä vain sillä, että valtiopolitiikan demokraattisiksi kuvatuilla kentillä ei ole yksinkertaisesti mitään voitettavaa ottaa huomioon, että nämä sosiaalisen elämän meitä ehdollistavat voimat on niin paljon voimakkaampia kuin mihin näillä voidaan päästä. Mutta kauppatavaramuuden maailmanvalloitus historiassa on siis seuraavaksi aihe, mihin tahtoisin tarttua. Vaikka Marx oli tosiaan merkittävä tämän tyyppisen kapitalismianalyysin edistäjä, niin ihmiskunta on taistellut tätä olosuhdetta vastaan tasan yhtä kauan, kun ne alkuperäiset yhteisöt on tuhoutunut. Näitä voitaisiin luetella vaikka mitä, mutta yhtä lailla alkuperäiset yhteisöt, sellaiset alkuperäiset yhteisöt kuin varhaiskristityt, tietyt germaaniset keskiaikaisyhteisöt, Englannissa diggerit ja lukuisat muut on siis kamppailleet tätä maailmaa jo paljon ennen Marxia tai 1800-luvulla aikana kehittynyttä työväenliikettä. Marx hyppäsi siis jo lujaa liikkuvaa junaan. Esimerkiksi Moses Hess muotoili tämän jo kirkkaasti hieman ennen kuin Marx edes kytkeytyi kommunistiseen liikkeeseen. Moses Hess sanoi siis näin. Kun ihmiskunta alkoi myydä ja ostaa, se kadotti viattomuutensa. Ihmiset alkoivat alistaa ja kuristaa toisiaan syntymäoikeuksistaan. Maailman kansat eivät tule löytämään rauhaa ennen kuin tämä myymisen ja ostamisen huijausväline on heitetty mäkeen. Normaalilta tuntuva tilanne, jossa yksilöllä ei ole muuta myytävää kuin työvoimansa selvitäkseen, ja jossa nämä sosiaaliset suhteet on näitä tavarasuhteita, kaikki ihmisten välillä on vaihtoa, on väkivaltaisen historian tulosta. On kyse sitten nimenomaan näistä alkuperäisten yhteisöjen tuhoutumisesta, yhteismaiden aitaamisesta, maorien kahleiden vaihtamisesta uusiin kahleisiin tai nykyaikaisempiin kahleisiin, uuden ajan metropoleihin ja niiden laitamiin hökkelikyleihin muuttavien on aika huono sana, vaan ajetuista työläisistä. Kauppatavarayhteiskunnan historiallinen olemus tarkentuu nimenomaan, jos verrataan sitä näihin alkuperäisten yhteisöjen primitiiviseen kommunismiin ja sen vaihdottomaan maailmaan, jossa hyödykkeitä ei tuoteta vaihdettavaksi, vaan suoraan käyttöä varten. Suora sosiaalinen tuotanto täyttää tarpeet, luo yhteisön ja nämä yksilöt. Olosuhteiden määrittämät tuotannolliset tehtävät ja niiden hoitaminen päätetään, toteutetaan ja jaetaan yhdessä. Tietenkin tämä on jonkunlainen yleistys, johon voi esittää kritiikkiä joillain tasoilla, mutta perusperiaatteena kuitenkin. Kuten monet teistä varmaan tietää tai anarkisteista, on monet ollut kiinnostuneita antropologiasta. Näitä kriittinen antropologia on tarkastellut näitä yhteisöjä toisaalta runsauden yhteisönä, Marshall Sahlinsin johdolla esimerkiksi, ja toisaalta tutkinut näiden vallattomuutta ja valtiottomuutta Pierre Clastresin näkökulmista. Kyse ei tietenkään ole näiden alkuperäisten yhteisöjen idealisoinnista tai nostalgisoinnista tai kaipuusta taaksepäin, vaan pyrkimyksestä ymmärtää erilaista sosiaalista dynamiikkaa. Tämä elämänmuoto, tämä alkuperäisten yhteisön elämänmuoto jää, kuten valitettavasti hyvin tiedetään, neoliittisen vallankumouksen jyrän alle maailmanhistorian näyttämölle. Näissä syntyvissä agraariyhteiskunnissa alkaa kehittyä ylijäämät, arvonmääritys ja niiden vaihto. Ensin yhteisöt, sitten yksilöt siirtyy sen logiikan piiriin, syntyy työnjako, erikoistuneet ammatit, fragmentoituneet työprosessit, työn merkitys alkaa muuttua ja irtautua elämän kokonaisuudesta ja kadottaa aiempaa yhteistoiminnallista merkitystä. Omaisuus ja niihin liittyvät hierarkiat alkaa ottaa asemia. Tämän muutoksen sosiaalista merkitystä ei voi aliarvioida. Semmoinen keskeinen vasemmisto-kommunistiteoreetikko Gilles Dauve
iskee tähän vaan hyvin dramaattisesti. Mä sanoin, että siinä hetkessä yhteisöjä ei enää ole. On myös toisen tyyppisiä lähestymistapoja tähän, mikä ei kyseenalaista tämän kehityksen ongelmallisuutta, mutta joka näkee meidänkin olemassaolon yhteisön muotona, joka on vaan hyvin ristiriitainen ja tietyllä tavalla vaikkapa perverssi tai miten sitä nyt sanoisikaan. Mutta joka tapauksessa, kun tämä alkuperäiselle yhteisölle tämä tapahtuu ja nämä alkaa purkautua, niin tapahtuu se, että ihmiset ei ole enää kiinnostuneita toisistaan ihmisinä, vaan ne on kiinnostuneina toisista ihmisistä oman tuotteensa, eli itsensä vaihtoarvo mielessä. Ihmiset näkee toisensa vaan tarvitsemiensa tavaroiden tuottajina. Alkuperäisessä yhteisössä tietyt tarpeet ja intressit toi ihmiset yhteen, niin nykymallissa ihmisten tarpeet ei tuo niitä yhteen, vaan asettaa niitä just näihin kilpailullisiin, antagonistisiin suhteisiin. Kauppatavara on toki siis jo hyvin vanha muoto ihmislajin historiassa, mutta se säilyi pitkään hyvin marginaalisena. Jokapäiväisen elämän perusulottuvuudet järjesty markkinoiden ulkopuolella, kunnes kauppatavaramuotoinen kaupallinen toiminta alkoi kohtaa yhä laajempia eläinpiirejä, kasvatti yhä suurempia pääomia, alkoi ottaa taloutta ja ihmisten elämää haltuunsa. Ja lopulta ollaan tässä meidän nykyisessä tilanteessa, jossa jatketaan hetken päästä. Tämä elämisen liiketoimintamalli on tällaisten klassisten tai esklassisten vaan yleisesti tämän taloustieteilijöiden näkökulmasta. Ja siis nämä taloustieteilijät Adam Smithistä nykypäivän tässä naapurissa olevaan kauppikseen, tai en tiedä onko kauppisena edes nykyään tässä Aalto-yliopiston kontekstissa tässä. Mielisin kysyä teiltä, mutta ehkä sille ei olisi väliä. Mutta joka tapauksessa nämä taloustieteilijät operoivat samoilla poliittisen taloustieteen kategorioilla, vaihtoarvo, palkkatyö ja niin edelleen. Mutta toisaalta ne ikuistaa ne tavallaan ihmisolemukseen kytkeytyviksi kategorioiksi. Yhteiskunta toimii kuten yritysten verkosto ja kaikki yhteiskunnan jäsenet on kuin pieniä yrittäjiä elämän markkinoilla. Kommunistit näkee tämän itse asiassa ihan samalla tavalla. Siinä mielessä, että ne tunnistaa, että näin todella tapahtuu. Silti niiden näkökulma tähän on aivan toinen. Sillä kommunistit nimenomaan ymmärtää, tai siis tietyt kommunistit ainakin tämän asian historiallisuuden, ja sen, että tämä ei ole ikuinen olotila, tämä ei ole ollut aina näin, eikä tämä myöskään tule aina olemaan näin. Tuolla jotenkin ei toimi toi kalvo, mutta tuosta on aika hyvä lainaus 50-luvulla italialaisten internationalististen vasemmistokommunistien kynästä. Porvarillinen yksilö ei ole ihminen, vaan kimppu liiketoimintaa. Me haluamme tuhota kaiken liiketoiminnan. Haluamme käynnistää korkeammalla tasolla yksinkertaisen, mutta maailmanlaajuisen tuotantosuhteen, jonka historia on tuntenut siitä lähtien, kun luolamies kädet ainoina työkaluinaan lähti keräämään yhtä montaa kookospähkinää kuin hänellä oli kumppaneita luolassa. Tarkennetaan seuraavaksi vielä näihin vieraantuneen työn perusulottuvuuksiin, eli mikä lopulta vieraantuu. Ne tulee pienelle viiveellä näköjään tuohon noin tekstiosiot, ainakin äsken tuli. Mut pärjätään kyllä ilmankin, mutta eiköhän se nyt pitäisi tulla. Tämä äsken oli tosiaan musta sama juttu. Mut työn vieraantuminen on tavattu näistä näkökulmista nähdä liittyvän viiteen asiaan.
ekaa ja tokaa jo selkeästi sivuttiin, työn tuloksia, eka on siis työn tulosten vieraantuminen, joka tarkoittaa sitä, että työntekijä pakkaa elinvoimansa tähän tavaraan, joka irtoaa työntekijästä ja sen elinpiiristä. Työn tuloksesta tulee objekti, tavara, josta tulee tekijälleen vieras, tekijänsä ehdollistava, ulkoinen, jopa vastakohtainen voima. Siis se elämä, jonka työntekijä puhaltaa tavaraan, asettuu tätä itseään vastaan vieraana ja vihamielisenä voimana. Totta kai niin kuin, ei aina välttämättä, tai siis se vihamielisyys on tietenkin enemmän tämmöinen abstraktio kuin ehkä jokaisen meistä käytännöllisesti kokema olosuhde. Mutta selkeämpää on, tai siis selkeätä on hyvin selkeä, on sitten taas tämä vieraantuminen omasta toimeliaisuudesta. Vieraantumattoman työprosessin tulisi olla tekijälleen täyttymyksen tuova kokemus, jossa yksilö voi ilmaista itseään fyysisesti ja henkisesti. Ja kuten tässä äsken todettiin, vieraantunut työ taas on ulkoista toimeliaisuutta, ulkoista suhteessa tähän meidän omaan fyysiseen ja henkiseen olemukseen. Koska tämä työprosessi on sen ostajan, eli meidän työpanoksen omistajan, omaisuutta ja hallinnassa, eli ihmisen elämä, tämän pyrkimykset ja teot maailmassa ja merkitys ihmiskunnalle on tekijälleen vieraiden tahojen määrittämää tai vieraiden intressien määrittämää ja kumpuaa tästä välittömästä pakosta tulla toimeen eikä sisäisestä tarpeesta luoda näitä asioita. Palkkatyötä siis tehdään, siis jotta varmistettaisiin keinot, joilla elää työn ulkopuolella. Työ ei itse siis ole elämää eikä ilmaisen välitöntä elämänhalua. Yksityisomaisuuden maailmassa ihminen joutuu tekemään toimintaa, joka aiheuttaa kärsimystä ja vähintäänkin tylsistymistä varmistaakseen elämänsä. Mutta näitä me jo sivuttiin tietyllä tapaa tuossa ihan johdannossa jo aluksi, mutta sitten nämä muut... Ihmeellinen juttu, ettei toi näy tuolla noin. Mitäköhän siellä on lähtenyt YouTubesta ollaan. Tämä on kyllä ihan mysteeriö, miksei ne näy. Kyllä laittaa ne muut kiinni, jos ne kaikki vielä. Tai jos pitäis te katsotaan siellä toista vielä ja nyt pitäis takaisin. Nyt takaisin sinne. Hyvä. Kiitti vinkkeistä. Hyvä, toimii. Tuossa vähän eri järjestyksessä käy läpi kuin tuossa, mutta kolmantena siis vieraantuminen muista ihmisistä. Yksilön olemassaolo määrittää sen sosiaalinen olemus. Mikään meissä ei ole lopulta yksilöllistä, vaan me ollaan kehitetty ja tullut itseksemme sosiaalisessa ympäristössä. Jaetaan muiden kanssa ne historialliset olosuhteet, toimintamahdollisuus, kieli, kaikki meidän tiedot, taidot, tapamme ajatella ja ylipäätään meidän kyky olla tässä maailmassa. Sivuttiin siis jo sitä, miten alkuperäisessä yhteisössä tarpeiden täyttäminen toi ihmiset yhteen, jolloin yhteisiä intressejä, ja miten vainon kehittyessä nämä yhteisöt vähitellen ja yhtäkkiä tuhoutui. Vähitellen siis tai yhtäkkiä tuhoutui. Alkuperäisten yhteisönsä menettelyiden palkkatyöläisten separaatio tai atomisaatio ja keskinäinen kilpailuasetelma tiivistyy siis tässä atomisoituneessa yksilössä ja tämän olosuhteessaan opitussa yksilöllistymisessä, joka varmasti monenkin meistä kokemuksen ja ajatusten mukana on tämän meidän ajan perustendenssejä. Eletään maailmassa, jossa kaikki on jääneet yksin toimimaan omasta puolestaan ja muita vastaan. Kapitalistinen yhteiskunta universaalina egoismina seuraa muiden ihmisten vääjäämätön esineellistyminen. Kapitalismi täydellistää kaikkien sodan kaikkia vastaan. Ihmisestä tulee ihmisille susi tai oikeammin hyväksi käyttää, mutta toisaalta on huomattava, että tämä on historiallinen ja yhteiskunnallisissa rakenteissa kehittyvä eikä ikuinen ihmisolemus. Toisaalta myös se tietenkin, että nämä on ristiriitaisia asioita, vaikka me nyt tunnistetaan tai tässä kiinnitetään huomiota näihin ongelmallisiin puitteisiin, niin asiat ei ole kuitenkaan mustavalkoisia, mutta palataan siihen myöhemmin.
Mutta joka tapauksessa yksinäisyys, epätoivo, riippuvuudet, mielenterveysongelmat ja monet muut sit jää, ainakin tästä näkökulmasta, nimenomaan tästä sosiaalisen järjestelmän tavasta, sosiaalisesta järjestelmästä. Ihmisyhteisön muodonmuutosten historiasta punavihreään kirjoittanut ja ihmisyhteisön muodonmuutoksesta paljon kirjoittanut teoreetikko nimeltä Jacques Matte, joka on vaikuttanut paljon punavihreiseen sivilisaatiokritiikkiin. Sen lisäksi, että oli nuorempana etenkin erittäin keskeinen vasemmistokommunisti teoreetikko, on nimenomaan painottanut tätä ristiriitaista puolta tästä, mihin äsken viittasin, että ihminen on sosiaalinen eläin ja elää ihmisyhteisössä kapitalismissakin. Mutta tämän yhteisön laadussa on merkittävä ero juuri siinä, mikä välittää näitä ihmisten suhteita. Kamattelle primitiivisestä kommunismista ihmisvieraantumisen ja tämän nykyisen Geldgewesenin eli rahayhteisön, tai miten sitä nyt kääntäisikään sitten, vaikka rämeikön kautta liikutaan nimenomaan kohti sitä maailmankommunin mahdollisuutta, eli mihin alussakin viittasin. Toisaalta, vaikka nämä on tosi ongelmallisia asioita, mitä meihin kehittyy näissä olosuhteissa, niin toisaalta meissä kehittyy myös vastauksia näihin ongelmiin. Neljäs vieraantumisen tapa tai alue on lajiolemus tai ihmisen vieraantuminen omasta lajiolemuksestaan, mikä on heti jännä ristiriitainen siinä mielessä, että toisaalta tällaisesta historiallisesta näkökulmasta ihmisellä ei edes ole lajiolemusta. Eli siis ihmisen lajiolemus on historiallinen, aina olosuhteissa muuttuva. Toisaalta voidaan sanoa, että ihmisestä tuli ihminen juuri silloin, kun tämä alkoi luomaan ja kehittämään toimeliaisuuttaan vapaasti ja tietoisesti ja yhdessä muiden kanssa. Eläin kykenee täyttämään työlään tarpeensa, mutta ihminen voi vapaasti ylittää ja luoda jotain enemmän kuin pelkkiä välittömiä tarpeitaan. Palkkatyöyhteiskunnassa taas ihminen on ikään kuin palautettu tähän eläimelliseen tilaan, jossa itsenäisesti luova toimeliaisuus on korvattu tehtäville, joista ei saa vastineeksi elämää, vaan pelkkää toimeentulon edellytystä. Näinä ympäristökriisin aikoina erittäin keskeinen vieraantumisen alueen luonnosta vieraantuminen. Kapitalismi huipentaa ihmisen ja luonnon välisen ristiriidan tehdessään luonnostakin kauppatavaran ja vaarantaessaan lopulta elämän maapallon pinnalla. Ihmisen ja maapallon välinen aineenvaihdunta ei ole luonnollinen suhde, vaan ihmisen suhdetta luontoon ohjaa arvontuotannon hallitsematon kontrolli. Tämän seurauksena maailman ravinnekiertokulot sekoittuu ja ihmisen vieraantuminen kasvaa tämän sisään ihan biologiseen olemukseen asti. Kiinnostava näkökulma tähän on myös se, että vaikka luonto voi olla ihmisyksilölle uhka, vastakohtainen tai joka tapauksessa ulkoinen resurssi, jota käyttää hyväksi tullakseen toimeen, niin ihmislajia on melkein mahdotonta ajatella irrallaan luonnosta. Tästä avautuu kysymys ihmisen tietoisuudesta. Onko kyse yksilön tietoisuudesta vai ihmislajien itsetietoisuutta? Nykyistä ekologista kriisiä koitetaan ratkaista tämän luonnottoman ihmisyksilön ja tietenkin näiden ihmisyksilöiden nykyisen sosiaalisen järjestelmän ehdoilla. Ilmastonmuutokseen tai tietenkin paljon oikeammin yleiseen ekologisen katastrofin ratkaisemisen vaihtoehtoiset paradigmat voidaan jaotella kolmeen. Yksi on se malli, mikä on esimerkiksi näissä New Green Dealissä lähtökohtana, on se, että tavallaan markkinat ja nämä ihmiset, markkinoiden ehdollistamat, nämä nimenomaan nämä ratkaisee tällä vieraantuneen työn kehityksen sisällä erilaisilla teknologisilla ja sosiaalisilla innovaatioilla tätä ympäristökriisiä. Toinen, mitä heitetään ilmoille, joka tuntuu hyvin kaukaiselta, että semmoinen ylipäätään voisi edes toimia, on tämmöinen valtion sotakomentotalous, joka asettaisi luonnon pelastamisen tehtäväkseen. Monet esittää tätä ihan vakavasti, vaikkakin
ainakin mun näkökulmasta se vaikuttaa hyvin epärealistiseltä, että valtiot ryhtyisivät tämmöiseen politiikkaan ottaa huomioon valtion ja tämän arvontuotantojärjestelmän keskinäisen suhteen. Kolmas vaihtoehto, mistä ainakin mun korviin paljon vähemmän puhutaan ja mikä kiinnostaisi paljon enemmän, on nimenomaan tämä ihmisen ja luonnon ristiriidan ylittäminen ja eli luonnon esineellistämisen ja hyväksikäytön taakse jättänyt ihmiskunta. Käydään jonkun verran tästä tätä vieraantumisteorian historiaa läpi. Ei jäädä sitä hirveän tarkasti puimaan, mutta ehkä jotain on hyvä hahmottaa siitäkin. Vieraantumisesta on tosiaan jo tietenkin puhuttu ennen kapitalistisen yhteiskunnan kehittymistä tai filosofian kehittymistä. Esimerkiksi tästä nyt on meidän maailmaan taustalla vaikuttava juutalaiskristillinen perinne nostettu esille, jossa lähtökohtana tälle vieraantumiselle on alkuperäinen synti, ihmisen vieraantuminen paratiisista ja ykseydestä Jumalan kanssa. Mutta vastaavia vieraantumisen tarinoita on myös muissa sivilisaatioissa, alkuperäisissä yhteisöissä ja intiaaneillakin on paikoin samantyyppisiä tarinoita tietyllä tavalla tai hyvin montaa alkuperäiskansojen itselleen kertomaa tarinaa maailman olemuksesta voidaan ymmärtää tietyllä tapaa samankaltaisena ilmiönä. Filosofian piirissä tätä tunnetusti on käsitellyt tai alkaa käsittelemään saksalaisessa filosofiassa Hegel, jolle ihmisen olemus ja olemus on itsetietoisuutta, josta vieraannutaan, eli ajatus on vieraantunut. Hegel vie tämän vieraantumisen ongelman siis tämmöisestä esoteerisesta mystiikasta kollektiivisen ja tieteellisen tiedon alueelle. Toisaalta tässä Hegelin filosofiassa ei mitenkään kyseenalaisteta tämän vieraantumisen materiaalisia aspekteja. Toisin sanoen se tarkastelee vieraantumista pääoman ehdollistaman maailman ja sen hyväksymän maailman näkökulmasta, eikä pääoman alistaman ja maailmaa luovan työväenluokan näkökulmasta. Hegelia seuranneesta saksalaisen filosofian nuoremmasta polvesta Feuerbach siirsi vieraantumisen ongelman materialistiselle kentälle. Mutta varsinaisesti me ollaan siis kiinnostuneita tästä tähän samaan keskusteluun osallistuneesta Marxista, joka ei tyytynyt Feuerbachinkaan ajatteluun tai kirjoituksiin tästä asiasta, pitää niitä liian abstrakteina ja historiattomina ja halusi ymmärtää tätä vieraantumista vielä konkreettisemmin ihmisten tekoina. Eli Marxille vieraantuminen ei ole enää pelkkää ajatusten harhautumista tässä aineellisessa todellisuudessa, vaan näissä olosuhteissa kehittyvää ja elävää tietoisuutta. Marx ei siis kuitenkaan jatkanut tätä filosofista keskustelua, vaan siirsi tämän keskustelun toisaalta työväenliikkeen ja luokkataistelun kontekstiin. Ja toisaalta alkoi tarkastella tätä sitten taas niin kuin tavallaan teoreettisesti poliittisen taloustieteen kentällä, joka oli siinä vaiheessa klassinen tämmöinen kapitalismin kehittymisen ideologia tai ajatusmalli tai ajatuskeskustelu sen kehittymisestä ja olemuksesta. Marx alkoi 1840-luvulla tutkimaan ja käsittelemään tätä aihetta ja kirjoitti muistiinpanoja, jotka myöhemmin opittiin tuntemaan taloudellisesti filosofisina käsikirjoituksina. Näitä ei siis koskaan julkaistu Marxin elinaikana ja teksti on fragmentaarinen, poukkoilevakin, mutta erittäin moniulotteinen ja erittäin kiinnostava
monipuolinen teoreettinen kehitelmä joka tapauksessa, mutta siinä on klassinen katkelma tästä vieraantuneesta työstä, jonka lukeminen ihan suoraan on suositeltava kaikille tästä aiheesta kiinnostuneille. Tietyt marksilaisen työväenliikkeen traditionaaliset ja toisaalta akateemiset suuntaukset tekee eron tämän nuoren Marxin filosofisen kiinnostuksen ja myöhemmän Marxin välille, joka nähdään enemmän vakavana taloustieteilijänä tai jonain abstraktion korkeampana tasona. Näille akateemisille ja traditionaalisille paradigmoille nämä anteeksi, nyt mä luin väärästä kohtaa, mutta joka tapauksessa nämä molemmat perinteiset Marx-luennat onkin nimenomaan sen takia, kun ne sivuttaa tämän vieraantuneen työn olemuksen, niin sen takia mun näkökulmasta ja tästä mun näkökulmasta siis, mistä näitä nyt esitän, niin nämä nimenomaan tämän takia on tavannut jäämään kapitalismin sisälle. Niille, jotka ymmärtää Marxin elämäntyön vallankumouksena kommunistina eikä poliittisen taloustieteen keskustelijana tai sosiaalidemokratiansa perusteluna, tämä filosofinen ja taloustieteellisen Marxin erottelu on täysin perusteetonta ja keinotekoista. Marx aloitti elämäntyönsä ihmisen luovuuden ja sen ehtojen tutkimuksesta ja jatkoi sitä myöhemmällä iällä kapitalismin luurankoa purkamalla. Pääomateoksessa esillä oleva tavarafetisismi ja työnarvoteoria pyrkii siis nimenomaan vastaamaan tämän vieraantuneen työn ongelmaan ja ihmisolemuksen, tämän nykyisen ihmisolemuksen ylittymisen ongelmaan. Ei ole lainkaan sattumaan se, että Marx ei aloita pääomateostaan kapitalistin ja työläisen suhdetta kuvaamalla, vaan nimenomaan tämän tavaramuotoisen sosiaalisen maailman kuvauksella. Luvulla tämä vieraantumiskritiikki ja keskustelu jatkui tietenkin erilaisissa yhteyksissä. Yleisesti ottaen voisi sanoa, että työväenliikkeessä ja luokan kamppailuissa ei vielä 1900-luvun aikana päästy irti toisaalta kamppailuna eikä oikein visioinakaan tämän vieraantuneen työn itsehallinnasta ja arvon uudelleenjaon näkökulmista. Sosiaalidemokraattia, Neuvostoliitto, kaikki siihen kytkeytyvät eri suuntaukset, uusvasemmiston postkapitalistiset visiot, mutta yhtä hyvin vaikka myös anarkosyndikalistit sekä toisaalta myös työläisten neuvostokommunistit pysyi tietyllä tavalla tämän horisontin rajoissa. Teoriassa kuitenkin 1900-luvulla tapahtui paljonkin tai tämän asian ymmärtämisen suhteen. Paljon siihen auttoi se, että monet Marxin julkaisemattomat tekstit alettiin julkaista 1920- ja 30-luvulla, ja näitä alettiin käyttää luokassa kehittyvissä kamppailuissa, tai näiden luokan kamppailujen analyyseissa. Tunnetuin oli tietenkin tämä taloudellis-filosofiset käsikirjoitukset, mutta sen jälkeen sillä vuosikymmenillä eri kielillä eri vaiheissa ilmestyi myös Grundrisse, pääoman esikirjoitukset ja myös pääoman 4., 5. ja 6. osa, joista etenkin Direct Results of the Production Process on erittäin keskeinen, tai Contribution to the Critique of Political Economy, eli Urtext. Kiinnostus näihin ei ole ollenkaan marxologiaa, vaan ne on erittäin tärkeitä tekstejä siinä mielessä, että niistä selviää se, että mikä oli tämä Marxin kiinnostus, ottaen huomioon se, että hän kuitenkin siihen määrään, ainakin suhteuttaen, minkä verran hän kirjoitti, niin erittäin vähän julkaisi omana elinaikanaan. Ensimmäisen maailmansotaan kytkeytyneen vallankumousaallon hiipumisen seurauksena marxilaiset ryhtyivät tietenkin analysoimaan sitä, mitä luokassa ja niissä sen aallon kamppailuissa oli tapahtunut.
Yksi keskeinen tähän keskusteluun osallistunut länsimarksilainen tai myöhemmin länsimarksilaisuuden ehkä varsinainen perustaja oli unkarilainen György Lukács, joka kirjoitti 1920-luvun alussa Historia ja luokkatietoisuus -nimisen teoksen, jossa hän nimenomaan käsittelee hyvin kokonaisvaltaisesti luokkataistelun kysymyksiä, mutta jossa hän nimenomaan kirjoittaa ja esittää tämän klassikkoesseensä reifikaatiosta, eli just kauppatavarafetisismiin liittyen. Lukács kirjoittaa näin ihan esseensä aluksi. Tässä historian vaiheessa ei ole olemassa sellaista ongelmaa, johon vastaaminen ei vie takaisin kauppatavaramuodon kysymykseen, eikä sellaista ratkaisua, joka ei vastaa kauppatavarayhteiskuntarakenteen arvoitukseen. Tämä oli tietenkin hyvin, hyvin erilainen näkökulma kuin mitä yhtä lailla sosiaalidemokraatia näki asian lännessä tai Neuvostoliitossa asia nähtiin. Neuvostoliitossa sen niminen teoreetikko kuin Isaac Ilitch Rubin liikkui hyvin samanlaisilla taajuuksilla, käsitellen enemmän, ei niinkään niin kuin Lukács filosofisesti tätä, vaan pyörittelemään enemmän just näitä poliittisen taloustieteen kategorioita. Hänen sen niminen teoksensa kuin Essays on Marx's Theory of Value on monella tapaa yksi painavimmista puheenvuoroista tämän kysymyskentän alueella. Tuskin kukaan sitä kirjaa lukeva ihminen ihmettelee sitä, miten Rubin vaiennetaan heti 1920-luvulla Neuvostoliitossa ja lopulta tapetaan 1930-luvulla valtiokommunistien toimesta. Lukácsin ja saksalaisen Karl Korsin jäljiltä alkaa kehittyä tämä länsimarksilaisuus, siis frankfurtilainen koulukunta, jonka kriittinen teoria nousee akateemisen maailmanmaineeseen ja vaikuttaa myöhemmin 60-luvun opiskelijaliikkeeseenkin jossain määrin. 60-luvulla tämä vieraantumisteoria kokee renessanssin yleisemminkin akateemisessa marksilaisuudessa. Tämän perinteen huipentumana on yhä tänä päivänä aktiivinen Wertkritik-koulukunta, joka on valtavan kiinnostava ja palkkatyö, arvo- ja kauppatavarakritiikkejä, vaikka luokkanäkökulmasta niiden näkökulma on akateeminen ja taisteleva, eikä anna sitä merkitystä ja roolia luokalle, mitä kommunistit yleensä antaa historiassa tai miten näkee luokan historian moottorin. Mut saksalaisten akateemikoiden sijaan palataan vielä ranskalaisen teoriaan, mutta ei niinkään toisen maailmansodan jälkeen kehittyneeseen tähän poststrukturalistiin ja näihin vastaaviin akateemisporvarillisiin kritiikin muotoihin, vaan tarkastellaan ranskalaisten kommunistien teoriaa. Situationistit ja Guy Debord löysivät Hegelin, Marxin, Lukácsin vieraantumiskritiikin linjalle ja päivitti siitä 60-luvulla vallankumouksellisen teorian klassikon. Avantgardistinen, äärimmäisen kurjaavallinen vallankumousryhmä puhuu jokapäiväisen elämän vapaan leikin puolesta, etsi hiekkarantaa asfaltin alta ja tägäili seinen rantavalleihin muun muassa ne travaille ja mais, tälleen hyvin ranskalaisittain lausuttuna, eli älä työskentele koskaan. Ne onnistui osumaan ja tietyllä tavalla ehkä vaikuttavaa aikansa hermoon ihan eri tavalla kuin muut intellektuelli- tai vallankumouksellisen vähemmistön pienryhmät. Situationistit esitti työläisneuvostokommunin perinteen jatkajina toisaalta, että kaikki valta työläisneuvostoille, ja toisaalta ne puhuu nimenomaan tästä, että älä tee koskaan työtä. Tässä oli ristiriita, joka tietyllä tavalla edusti myös sitä aikaa ja luokassa olevia ristiriitoja. Palataan ihan lyhyesti vielä Debordiin hetken päästä ja tähän sen pääteokseen Spektaakkeliyhteiskunta. Mutta joka tapauksessa 68 jälkeen alkoi Ranskan vallankumouksessa miljöissä kehittyä kommunisaationa tunnettu tendenssi, joka voidaan ymmärtää monella tapaa marxilaisen kommunistisen ajattelun anarkistisena versiona. Vanhan myyrän kirjakaupan piireissä oli aiemmin löydetty italialaisten internationalistien, eli jotka oli siis aivan eri ryhmää kuin nämä italialaista tunnetut punaiset prikaatit tai operaismo-suuntauksen myöhemmin autonomismina kehittyneen suuntauksen kommunisteja ja teoreetikkoja.
Ja, mutta jokaisen siis vanha myyrä löysi siis nämä toiset italialaiset ja alkoi analysoimaan näiden näkökulmasta näitä 6-8-aikakauden kamppailuja ja merkityksiä. Hyvin pian julkaistiin sen niminen teos kuin Maailman rahaa, jonka julkaisi semmoinen kollektiivi kuin 4 miljoonan nuoren työläisen ystävät, joka, ja se, sekä esimerkiksi aiemminkin mainittu Gilles Dauve kirjoitti esseen nimeltä Kapitalismi ja kommunismi, joista tuli tämän näkökulman semmoisia perusklassikkotekstejä. Myöhemmin kehittynyt kommunisaatioteoria on hyvin laaja ja monipuolinen kenttä, ja oma kysymyksensä, johon toivottavasti häiriöitä yhteyksissäkin joskus vielä palataan, mutta joka tapauksessa siihen liittyy välitön kommunististen suhteiden luominen vallankumouksena, siis sosiaalisten tarpeiden täyttäytyminen lakkauttamalla vallankumouksessa vieraantunut työ, sitä ajaava arvon mittaaminen ja valtio ja nämä muut vastaavat kategoriat. Mainittava on myös monille anarkisteille ja sivilisaatiokriitikoille tärkeä Freddy Perlman, joka julkaisi 6-8 jälkeen Detroitiin muutettua tärkeitä tekstejä näistä näkökulmasta, muun muassa Reproduction of Everyday Life sekä yllä mainittu Rubinin ajattelua avaava Introduction to Commodity Fetishism. Lisäksi täällä Detroitissa perustamassaan Black and Red-osuuskunnassa ja kirjapainossa Perlman julkaisi ja kustansi ja käänsi itse hyvin paljon myös näitä saman näkökulman tekstejä, esimerkiksi just Situationista ja Gilles Dauvea. Teorian aatehistorian kehittymisen sijaan on kuitenkin ehkä tärkeämpää ymmärtää teoreettisesti sitä, miten ja missä pääomaluokka, työväenluokka kehittyy tässä 60- ja 70-luvun vaiheessa suhteessa vieraantumiseen. En ala kattavasti listaa tässä nyt näitä toisen maailmansodan jälkeen tapahtuneita hyvinkin merkittäviä muutoksia kapitalismissa ja ihmisten elämässä, joita varmasti kaikki tunnetaan enemmän tai vähemmän. Keskeistä on kuitenkin huomata, että sekä kauppatavaramuoto että palkkatyö alkaa saamaan globaaleja mittasuhteita, toisin kuin vielä 1900-luvulla, jolloin tavallaan käytiin taistelemaan järjestelmää vastaan, jota ei ollut vielä edes olemassa ainakaan globaalissa merkityksessä. Kapitalismi alkoi myös tässä vaiheessa muuttua yhä kokonaisvaltaisemmin ihmiseen vaikuttavaksi voimaksi. Riisto, alistuminen ja vieraantuminen ei enää tapahtunut pelkässä työprosessissa, vaan elämän totaliteetissa. Marxilaisittain tästä on kirjoitettu astetta hienovireisemmin muodollisen subsumption muuttumisesta reaaliseksi subsumptioksi. Koko ihmiskunta tuntuu kesyyntyvän tässä spektaakkelin ilotulituksessa. No joo, puhuinkin jo aiemmin niistä ristiriidoista, että toisaalta vaikka tämä aika kasaa näitä vallankumouksen esteitä, niin toisaalta se myös alkaa luomaan niitä mahdollisuuksia. Eli 6-8 on... Vaikka se tietyssä mielessä on laivempi kuin 50 vuotta aikaisemmin tapahtuva vallankumousaalto, niin tietyllä tavalla se on kuitenkin edistysaskel. Vaikkakin vielä hyvin marginaalisia, mutta selkeitä merkkejä alkaa näkyä juuri kapitalistista totaliteettia vastaan nousevasta liikehdinnästä. Kamppailussa ilmestyneestä vieraantuneen palkkatyöelämän kritiikistä sekä luokan kyvystä pyrkiä luomaan ja ainakin halusta luomaan välittömiä kommunistisia ja vieraantumattomia suhteita, eli vallankumouksessa tilanteessa järjestäytyä ilman ylhäältä johdettavia instituutioita, tai ylhäältä tai ulkoapäin johdettuja instituutioita. Nämä pyrkimykset on tietenkin tässä vaiheessa vielä hyvin vaillinaisia ja puutteellisia, mutta niiden olemassaolo historiallisena tendissinä ja kehityssuuntana voidaan kuitenkin tunnistaa. Tässä olisi tähän tässä minulla olisi ollut muutama huomio näistä tämän aikakauden klassikko tai kolmesta eri klassikko näkökulmasta, mutta skipataan ehkä ne. Niistä löytyy tietoa ja niitä voi helposti lukea muutenkin, niin kuin tuossa näkyy Liederbordin siis spektaakkelin yhteiskunta Jacques Matten Invariance
Invariance-lehteen tuossa vaiheessa kirjoittamat tekstit, joita on just käännetty ensimmäistä kertaa englanniksi EndNotes-kollektiivin ja tämmöisen vähän akateemishenkisen, mutta silti kommunistisen kollektiivin, teoreettisen kollektiivin uusimmassa tänä keväänä ilmestyneessä julkaisussa. Ja tosiaan tämä Fredi Perlmanin erilaiset tekstit on myös jokaisen anarkistinkin helposti saatavilla Anarchist Libraryssa. Mutta jos mennään, hypätään ennen kuin siirrytään siihen, että miten tämä kapitalismi, tai lopuksi mä haluaisin sanoa muutaman sanan vielä siitä, että miten tämä kapitalistiset kategoriat kääntyy kommunismiksi, mutta ensin muutama sana siitä, mitä on kommunismi vieraantumattomana elämänä. Nuori Marx, jota oli tässä jo käsitelty, kirjoitti näissä samoissa taloudellisissa filosofisissa käsikirjoituksissa kommunismin olemuksesta kirkkaasti seuraavalla tavalla. Kommunismi kumoaa positiivisesti yksityisomistuksen inhimillisenä itsevieraantumisena ja on tästä johtuen inhimillisen olemuksen todellista omaksumista ihmisen kautta ja ihmistä varten. Siksi se tässä muodossaan on täydelliseksi, tietoiseksi ja tähänastisen kehityksen koko rikkauden rajoissa tapahtuvaksi tullutta ihmisen paluuta itseensä yhteiskunnallisena, toisin sanoen inhimillisenä ihmisenä. Tämä kommunismi on täysin kehittyneenä naturalismia ja täysin kehittyneenä humanismina naturalismia. Siis naturalismina humanismia ja humanismina naturalismia. Se on ihmisen luontosuhteen ja ihmissuhteen välisen ristiriidan todellista ratkaamista. Olemassaolon ja olemuksen, esineellistymisen ja itsevahvistuksen, vapauden ja välttämättömyyden sekä yksilön ja lajin välisten riitojen ratkeamista. Se on historian ratkaistu arvoitus ja tietää olevansa tämä ratkaisu. Eli siis kommunismi on jotain paljon enemmän kuin pelkästään tasa-arvoisempi tai oikeudenmukaisempi yhteiskunta rakennettuna näistä tänään käsitellyistä vanhoista palikoista. Se on vieraantumaton, kauppatavaraton ja arvoton ihminen ja ihmiskunta, yhteiskunta, ja, jossa siis ihminen löytää paikkansa maailmassa ja tulee tietoiseksi itsestään välittömässä paikallisessa ja toisaalta kosmologisessa merkityksessä. Alhaalle tuohon on ehkä vaan lähinnä kerätty noita vieraantumisen elämän huomioita, tai siis noita teesejä, mitä tuosta yllä olevasta lainauksestakin näkyy. Mennään niistäkin eteenpäin, niin jaksetaan ehkä keskustella astetta enemmän. Mutta mä ottaisin vielä, jos jaksatte kuunnella, yhden toisen Marx-lainauksen vielä tähän perään, joka tarkentaa tosi konkreettisesti, mitä on vieraantumaton työ. Tämä on siis semmoisesta tekstistä kuin Kommentari on Mill, joka on, mä en ole varma, onko sitä suomeksi. Kuvitellaanpa hetki, että olemme tuottaneet ihmisinä, on varmasti suomeksi kyllä. Kuvitellaanpa hetki, että olemme tuottaneet ihmisinä ja vahvistaneet sillä itseämme ja toisiamme. 1. Omassa tuotannessani objektivoin yksilöllisyyteni ja erityisyyteni. Toimeliaisuudessa nautin yksilöllisestä elämästäni. Tarkkaillessani työni tulosta saan iloa persoonastani objektiivisena, aistimillisena ja ilmeisenä voimana. 2. Tyytyväisyytesi käyttäessäsi tuotantooni saisin suoraa tyydytystä siitä, että työskentelyni on täyttänyt ihmisen tarpeita ja olen täyttänyt paikkani luonnossa. 3. Toimin välittäjänä ihmislajin ja toisen ihmisen välittäjänä, jolloin olisin toiselle ymmärrettävä hänen olemuksensa osana, oleellisena osana toista.
Tietäisin olevani vahvistettu sekä toisen ajatuksissa että tämän rakkaudessa. 4. Elämäni yksilöllisessä ilmauksessani työskennellessäni ilmaisisin myös sinua, jolloin yksilöllinen toimintani olisi ollut autenttisen luontoni, ihmisyhteisöllisen luontoni ilmausta. Tuotantomme olisivat sielumme peilejä, vapaata ilmausta, elämästä, nautinnosta. Tavallaan viimeisenä sektiona ennen sitten sitä kalvoa, jossa petään meidän toivottavasti käynnistyvää keskustelua, on vielä tämä arvon lakkautumisen kysymys, josta mä voisin myös suht nopeasti yrittää sanoa muutaman sanan. Sain nähdä onnistuuko niin nopeasti, mutta yritän kuitenkin. Tietyllä tapaa tämä arvon lakkautuminen on semmoinen, joka tuntuu hyvin abstraktilta ja kaukaiselta asialta. Toisaalta se on hyvin keskeinen ja tärkeä alue jollain tapaa ymmärtää, jos ja kun on näistä kiinnostunut. Kommunistinen arvoteoria siis ei ole teoria hinnoista, vaan arvoteorian esittää teorian arvomuodostuksen sosiaalisesta ja historiallisesta kontekstista. Kysymys on siitä, miten arvo järjestää työtä ja ihmiselevää kauppatavarayhteiskunnassa. Työn vaihto edellyttää siis työn yhteismitallista arvottamalla se, kuten tästä on jo puhuttu. Kaikki tämä tuntuu normaalilta, mutta kaikkea muuta kuin neutraali ja luonnollinen prosessi. Ei ole kapitalismin ulkopuolista syytä supistaa olemusta tai toimintaa muita vastaaviksi, verrattaviksi, laskettaviksi. Jokainen teko, jonka ihmiset tekee saavuttaakseen jonkun päämääränsä, vastatakseen tarpeisiinsa tai tunteisiinsa, on tekemisen arvosta. Arvo on tavallaan kapitalismin peruskategorioiden jäävuoren huippu, jota ei voi irrottaa näiden muiden kategorioiden kontekstista, mutta ilman sen lakkautumisen perspektiiviä myös palkkatyöstä ja kauppatavarasta vapautuminen jää puolitiehen. Arvo on siis tavallaan työn tulosten sosiaalinen muoto, tuotantoon liittyvä sosiaalinen suhde, materiaalisissa asussa tiivistyneenä esim. Palkkaan tai kauppatavaraan. Kamat tällä astetta monimutkaisemmin ja runollisemmin muotoiltuna pääomaan arvoa liikkeessä ja arvon tulemista ihmiseksi. Ja mennään taustatuksena vielä. Tämä arvo on siis olemassa tämmöinen marksilainen akateeminen arvoteoreettinen keskustelu, jota tuossa seinällä kuvataan väsyneeksi, enkä siihen meekään sen tarkemmin, mutta tässä tarkastelen, haluaisin esittää vielä vallankumouksellisen liikkeen teorian muodostuksessa kehittynyttä ajattelua tähän liittyen. Nämä molemmat, siis sekä tämä akateeminen että tämä vallankumouksellisen liikkeen keskustelu, on abstraktiotasolta ja haastavia ainakin meille ja mulle, keillä on jaettu kapasiteettia lusikalla, mutta eikä siis kauhalla. Ja jo tosiaan näiden aikaresurssien puutteissa mä yritän olla tiivis, vaikka tämä on hyvin kiinnostava aihe. Marx tosiaan viritteli tätä näkökulmaa ja ymmärrystä arvon lakkautumisesta, mutta historiallisesti kehittynyt kommunistinen teoria näkee tämän kysymyksen paljon Marxia kirkkaammin. Marx oli vielä monella tapaa ristiriitainen ja ehkä epäjohdonmukainen käsitellessään tätä teoreettisessa töissään ja etenkin päivän politiikkaan ja siihen historiallisen aikaan kytkeytyvissä poliittisissa teksteissä. Tunnetuin kohta, missä Marx käsittelee tätä, on niin sanottu Gotthan-ohjelman kritiikki, jossa siis kritisoi aikansa sosiaalidemokraatteja, ja Marx tuo tämän arvon lakkauttamisen tässä tekstissä tämmöisen korkeamman tason kommunismin kysymyksenä, joka on vasta hyvin kaukaisemman tulevaisuuden kysymys. Vallankumouksessa liikkeessä anarkosyndikalistien marxilaiset versiot, eli työläisneuvostokommunistit, tuli tälle arvon lakkauttamisen kentälle 1930-luvulla
saksalais-hollantilainen GIG-ryhmä, joka kirjoitti semmoisen tekstin kuin Fundamental Principles of Communist Production and Distribution. Tässä vasta siirryttiin tälle kentälle. Tämä oli vielä tässä näkökulmassa vielä hyvin, hyvin tavallaan auki oleva ja tavallaan ongelmallinen lähestymistapa. Italialaiset internationalistit 50-luvulla varsinaisesti löysivät tämän kysymyksen alueelle tai alkoi painottaa sitä nimenomaan lukemalla näitä Marxin julkaisemattomia tekstejä ja analysoidessa käyttäessään niitä sen ajan yhteiskunnallisten liikkeiden ja kamppailujen analyysiin. '68 jälkeen kehittyneessä, josta jo puhuttiinkin tässä kommunisaatiomiljössä, tämä nousi monella tapaa asioiden ytimeen. Tämä Gilles Dauve kirjoitti ranskaksi artikkelin kommunismista arvon lakkautumisena jo 70-luvulla. Suomalaisessa vasemmistoradikaalissa miljöössä tämä kysymys arvosta tai sen arvon arvoteorian tämmöinen ei-akateeminen luenta on oikeastaan välittynyt pelkästään tässä autonomi-operaistien negriläisessä luennossa, joka on hyvin, hyvin erilainen kuin nämä näkökulmat, joista nyt tätä on lähestytty, ja joka kuten nähdään, on hyvin helposti sosiaalidemokratiaan johtava tapa ymmärtää arvoa ja arvon merkitystä. Kyse on siis enemmästä kuin pelkän vaihtoarvon lakkautumisesta ja käyttöarvon säilyttämisestä. Marxilaisistaan työllä on kyllä kaksoisluonne, eli konkreettinen ja abstrakti työ, joista toinen liittyy, tai edeltävä liittyy käyttöarvoon ja toisen vaihtoarvoon. Enkä toisaalta tietenkään tarkoita tässä käyttöarvojen katoamisella sitä, että takilla ei olisi käyttöarvoa vaikka Suomen talvessa tai alkukesästä. Vaihtoarvo on aloittanut, joka aloitti käyttöarvon vaatimattomana palvelijana, on ottanut käyttöarvon täysin haltuunsa historian kuluessa. Joka tapauksessa tämän päivän kapitalistisessa kontekstissa näiden kahden käsitteen erottelu on hyvin keinotekoista ja oikeastaan jopa mahdotonta. Utopistisosialisteista alkaen ja Marxin, tässä edellä viitatussa Marxin ensimmäisen asteen kommunismissa, tai siis siinä Gotthan-ohjelman kritiikin näkökulmassa, mutta lukuisissa muissakin postkapitalistisissa visioissa, esimerkiksi Pareconissa ja muissa työntekijöiden itsehallinnollisissa visioissa, käyttöarvo on yhä vieraantunutta työtä ohjaava kategoria, vaikka se olisikin itsehallinnollinen ja siten ymmärrettävästi monien mielestä parempi vaihtoehto. Kommunistinen sosiaalinen vallankumous taas näkee uuden elämän, sosiaalisen olemisen ja uuden sivilisaation vasta siinä, kun ihmistoimintaa ja tarpeiden täyttymistä ei tehdä kirjanpitäjien valvovan silmän alla, vaan tosiaan elämän perushaluna suoraan tarpeita tyydyttäen. Toisaalta tämä ero voidaan nähdä vastikkeellisen ja vastikkeettoman ihmistoiminnan erotteluna, jolloin tietenkin tämä vastikkeellinen ja vastikkeeton ja kommunistinen näkökulma on edelleen tämä kaikilta kykyjensä ja kaikille tarpeittensa mukaan. Monille, kun ne törmää tähän arvon lakkautumisen kysymykseen, niin ne heti suhtautuu tähän jollain tavalla utopistisena tai hyvin kaukaisena asiana. Toisaalta, ja mistä toivottavasti jossain välissä tänään tai joskus myöhemmin keskustelu jatkuu, ainakin itse esittäisin siihen keskustelun sen näkökulman, että tämä nimenomaan tämän meidän ajassa kehittyvien kamppailujen välttämättömyys ja mahdollisuus. Koska siis historia on muuttanut asetelmia ja nykyisin arvottomuuden perspektiivi
on tuotantovoimien kehityksestä aukeava mahdollisuus, mutta toisaalta elämää tuhoavassa ajassa tietyllä tapaa välttämättömyys, toistaakseni mitä äsken sanoin. Se on keino vastata aikamme haasteisiin liittyen sitten luontoon tai tähän ekologiseen kriisiin, ihmisten välisissä suhteissa oleviin syviin ongelmiin, vieraantuneen työn tuloksista ja tämän meidän ympärillä olevan tuotantorakenteen tuloksista vapautumiseen tai meidän omissa elämissä oleviin umpikujiin. Lopuksi vielä tässä nyt tulee vähän petaisin tätä toivottavaa keskustelua vikalla kalvella. Eli just mitä tässä on useamman kerran sivuttu näistä mahdollisuuksista ja välttämättömyyksistä. Eli vieraantuminen, vaikka sitä on tänään tarkasteltu tavallaan hyvinkin ongelmallisena ilmiönä, niin toisaalta se ei ole pelkästään ihmiskunnan traagisen kohtalon esitystä, vaan toisaalta se on sen vapautumisen edellytys. Tämä liittyy siihen, että kommunismi, tai miten kommunismi voi ylipäätään kehittyä, jos ei ajatella idealistisesti ja muutenkin ongelmallisesti sen kehittyvän jonkun yksilön keksimien hyvien ajatusten tai reseptien tai suuntaviivojen perusteella, tai siksi, että jotkut tietoiset vähemmistöt onnistuu vaikuttamaan luokkatovereihinsa niin, että nämä valaistuu ja alkaa siksi vihaamaan kapitalismia, kapitalistisia suhteita ja elämäänsä ja luomaan kommunismia. Eli kommunismi tästä näkökulmasta siis paremmin kuin nämä edeltävät mallit onkin siis vastaus näihin meidän ajan olosuhteisiin, vastauksena vieraantumiseen ja sen todelliseen syvenemiseen, vastauksena arvoa tuottavan kauppatavarayhteiskunnan umpikujiin. Kiinnostavaa myös ajatus siitä, mitä primitiivisen kommunismin ja maailmankommunin ja tulevan mahdollisen maailmankommunin välissä on tapahtunut, johon mä viittaan tuolla historian kaarella, yksilön köyhtyminen ja toisaalta ihmiskunnan rikastuminen. Yksilön, tietyllä tavalla tämä vieraantuminen on johtunut yksilön absoluuttiseen köyhtymiseen vieraantuneen työn seurauksena, mutta samalla työnjako on nostanut ihmiskunnan ja ihmislajin kapasiteetteja. Kommunismissa näin ajateltuna onkin kyse yksilön paluusta tähän ihmislajissa tapahtuneeseen kehitykseen, joka edellyttää tosiaan yksilön ja yhteiskunnan välisten ristiriitojen ratkeamista, jota pitää yllä nämä tänään käsitellyt kapitalististen suhteiden peruskategoriat. Olisikin kiinnostavaa kuulla teistä, miten näette tätä kysymystä, eli sitä, mitä on ne olosuhteet, jotka rajoittaa ihmisen vapautumista kapitalistisista suhteista meidän ajassa, ja toisaalta, mitä ovat ne olosuhteet, jotka avaa tietä vieraantumattomalle elämälle. Ennen keskustelua vielä sittenkin sen verran lyhyesti mä esittäisin mielelläni tämä alussa viittaamani kommunismi ulapalla-niminen kesäkoulukuvio, jossa näistä asioista keskustelua voi jatkaa riippumatta siitä, onko poliittisen teorian harrastaja vai tunteeko vaan omassa elämässään syvän tarpeen näiden yhteiskunnallisten suhteiden kumoamisen tarpeen siis. Ne on siis ihan nyt piakkoin kesä-heinäkuun vaihteessa. Eka sessio on juhannuksen jälkeisenä viikonloppuna, jossa pohditaan tuolla seinällä näkyviä kysymyksiä. Eli toisaalta se toimii siis neljänä keskusteluna, joihin osallistujat on lukenut jonkun verran yhteisesti ja yhteisiä tekstejä aiempien tietojensa ja kokemustensa päälle tai osaksi. Ja sitten keskustellaan noista neljästä seuraavasta aiheesta, jotka monella tapaa liippaa näitä tänäänkin sivuttuja aiheita, mutta ehkä tässä ekassa tapahtumassa painottuu kommunismin kysymys ja erilaiset tavat ymmärtää kommunismia
kuin tämä kapitalismin kautta tämän samaan aiheeseen kytkeytyminen. Mutta sitten taas tämä jatkosessio, mikä on heinäkuun ekana viikonloppuna, on hyvin, hyvinkin tiukasti liittyy tähän tämänpäiväiseen aiheeseen. Se toimii siellä mielessä eri tavalla, että siinä on etukäteen muutamat ihmiset valmistelee näihin keskusteluihin vähän pidemmät johdantopuheenvuorot. Esimerkiksi just Rubiniin liittyen tähän ihmisen ja luonnon ristiriidan ylittämiseen, just tähän materialistiseen utopiaan tästä arvottomasta yhteiskunnasta, Gemeinwesenin, ihmisen yhteisölliseen olemuksen ja niin edelleen. Toisaalta myös mielenkiintoinen aihe on myös ulkomaisten tovereiden puheenvuoro proletariatin diktatuurista, eli proletariatin vallankumouksesta ja vieraantumisen lakkauttumisesta, nimenomaan sen tyyppisen proletariatin diktatuurin kontekstista, joka ei lähde kehittämään valtiota tai mikään missään tapauksessa puolueen diktatuuri, vaan luokan diktatuuri, porvarillista diktatuuria vastaan. Eli nimenomaan tätä elämän ostamisen ja myymisen pakkoa vastaan. Tässä on vielä tällainen pidempi kirjallisuuslista, joka on se Tokan leirin tavallaan osallistujien kirjallisuuslista. Kukaan tuskin lukee näitä kaikkia siis, mutta nämä osallistujille on jaettu tämä ja toivottu, että he kytkevät omia aiempia tietojaan just näistä teksteistä löytyviin vallankumouksellisen teorian positioihin. Jos joku teistä tai joku kuulijoista on kiinnostunut, niin näistä teksteistäkin ja erilaisista lähestymistavoista tähän aiheeseen näin tämän kirjallisuuden kautta voidaan myös mielellään jutella lisää. Mutta joo, aika toivottavasti näyttäisi just 1,5 tuntia purahtaneen tässä aika nopeasti. Toivottavasti ainakin jotkut piti mielenkiintoisen yllä ja ainakin mun puolesta olisi pienen tauon jälkeen hauska jutella. Voisi mä laitan tämän kanssa.